Hyvä, Arto. Herra X, palolaitoksen vuoromestari, entinen Vappaapainin piirimestari. Harrastuksena kuronta. Keppi, mulla on todella sellainen tunne, että sä haluat sinne kylmään suihkuun. Saas nähdä, milloin sä oot tuolla telkkarissa. Äiti. Äiti! Ton mä teurastan. Ootko sä Teukkanut ihan varma tosta? Totta kai mä oon, miksi olis? Enkö mä oo? Olen mä. Miksi olis? No muuten vaan. Saatana! Ai! Ari, te tulitte taas. Sä voit vielä perua se, jos haluat. Ei. Shakki ja Matti. Hätäkeskus. Onko sillä talolla osoitekin? Odottakaa hetki. Hälytysilmoitus. Rakennuspalo. Loutie 12. Joku voi olla. Ykkönen matkalla. Hälytä puolivakinaiset. Ilmoita P1 ja poliisille. Puolivakinaiset saa mennä 1-2. 1-6 on se hydraulikka paskana. Anna palaa. Selvitys ja jakoliitin tähän ulko-oven eteen. Ja valmistautukaa sukellukseen. Yrittäkää pelastaa Jore. Se on mun ainoa kaveri ja paras. Mä heräsin tulen rätinä ja hain Jorea joka paikasta, mutta mä en löytänyt mistään. Sitten liekit rupes vallan silmille hyppään, se oli vähällä, että mä itsekin jäänyt tonne. Heukka ja Ola,
Kattokaa alakerta, poka saattaa olla siellä. Jari! Lisävesiselvitys! Menkää te tuohon auton viereen. Siihen niin. Älkääkä lähtekö mihinkään. Menkää te tuosta yläkerran lasista sisälle ja katsokaa, onko siellä ketään. Okei. Mikä tilanne? Meillä on pari miestä sisällä. Mä katon täältä. Okei. Ota tuolta ylhäältä. Selvä. Ei täällä mitään ole. Ei. Äkkiä ulos täältä. Mikä sattunut? Missä Ola on? Ola. Missä Ola on? Rauhoitu, Eino! Minä tulen ittees tappaa! Siellä oli priimus tullut takana eikä Ola nähnyt sitä. Kuinka sieltä on? Kuinka? Eino, rauhoitu! Sinne ei olla vähän joka puolella. Jos polonaru olisi ollut kiinni, niitä olisi molemmat jäänyt sinne. Ota loppuvuoro vapaata. Ota muutama paukku ja mene lepäämään. Jari ja Keppi, sisälle, se palaa vielä. Mitä sä täällä pällistelet silmät tapillas? Tulipallo. Mun paras kaveri jäi tonne. Ja kuka kaveri? No Jore tietysti, johon mä sen sanoin. Ja mä vai? Eikö sä ollutkaan tuo sisällä? En kai mä niin tyhmä, että mä menisin sisälle palavaan tauoon. Siellä voi päästä henkestään.